Ja Y. Kun ne heti pääsee tuonne, kun ne ei katkaise sitä tosta keskeltä. Joo, vaan. Oi, ei oikein lähtenyt nyt se veto vissiin. Tämä näette laastaraittensa kanssa tämä, eikä ku teippiensä kanssa. Hyvä Jenni! Avaa! Fea! Oi, hyvä oli! Missä se tuo, mikä tämä Ulla pelaa? No niin justi. Niin onks niillä nyt, niillä on nyt sitten peli. Oi. Nyt oli kyllä aika. Ei perkele. Tuota ei olisi tietysti tarvinnut saada varmaan nauhalle. Delete. Tänne kannustaa. Mulla oli vähän samoja ongelmia tuossa. Nyt Laura. Rauta! Mene! Ei ole jalkapalloa, älä potki sitä palloa. Vittu kun rupeaa ahistaa. Oikeesti verenpaineet varmaan taivaassa. En mä mitenkään tosissaan ota näitä koskaan. Ukkojen pelissäkin kun on, niin ei perhana kun käet syyhyä. Päili! Ai perkele Eve! Silloin aina. Laura, ahista vaan sinne nurkkaan. Ei tee enää, ei tee. Toisaalta ei pitänyt nyt tarvii nähdä. Jääkä sohisse. Tottakai tuo onneton tulee tuolta. Hyvä Sirpa! Siellä ois. On kyllä kamera. Ahista! Varmaan mukava katsoa tätä videoa noita, kun ahista. Mun on kommentti. Oho. Mä voisin ruveta sun selostavaksi. Mulla on niin kauniit nimityksetkin kaikille. Hyvää jamppaa! Jenni sinne vaan. Oi, nyt vähän karkas. No, joku apu.
Vittu kun tuo on tommonen ihme uhoja. Joi. Ei sille. No minä ite. Voi jumalista, että voi olla ärsyttävä ihme. Jenni! Kasariin! Oi perkele, niin. Silmät kiinni sinne päin. No, mutta osuu pallo. No, nimenomaan, se oli hyvä. Aina pitää yrittää. Joka kerta. Meni se tai ei. Mia! Ois vaan! Kato, jo nää on varmaan sopinut, että täällä on nää vaan nää 2, ketkä vetää. Hyvä Maija! Oi, eipäs tuolle. Laura! Sinne, nyt maali pörkele! Oi! Olis uutta! Jossu! Ei, mihinkä se saa? Ei ihan toiminut. Mene huilaamaan, jos et jaksa enää. Ei, todellakin. Päheli! Häiriintyy ne kauheasti, kun mä tuon. Ei varmaan. Sinne vaan! Hyvä Urho! Tulikohan sekään Sä huuvat heiluu. Nimenomaan. Mä puutuu käsi tässä kuvaanessa, kun... Mä nyt näytä tämmösiä. En mä edes keskeyttää sitä. Nyt pitää laittaa alusta. Tulee monta eri kuvaa. Tää on ihan hyvä. Edekää nyt vaan, antako niitä enää tehdä. Joi, olipa aika. Pänina! Tämä saa. Oh! Hyvä Mia! Häätääköhän ne mut ihan oikeesti tältä kohta pois? Palla pois! Te jo äsken tuumasit, että hän ei jaksa enää. Tuolla. Sitten kato, se voi tuolla maalin takana pitkutella, niin kato. Ei tarvitse pelata. Peliä! Perkele. Niin sinne vaan mukaan. Oho. Vähän jos silleen. Mutta hei taas, jos sen kerran kun osuu tolleen palloon, niin pitääkö sitä rangaista?
Ja kato, kummaa kukaan vetää. Ai ei ollutkaan. Se vetää sen. Niin. Ei julkaise sit happeen sivuna nää. Nää nyt perho. Tätä tuo on kyllä niin... Varmaan nostaisi joku syytteen mua vastaan. Päälle! Rohkeasti vaan! Leikkiä parempia kuvaa. Joo. Tää on taas täällä niinku, pitääkää nyt joku se. Täällä yhtä rupesi jo heikottaa. Tähtiä lentelee silmissä. Se on jo aikaisin varmaan peli, ei kerennyt syyä mitään. Heikottaa. Se on se, sulla ei ole nukkunut koko yönä, että se on työssä. Oi, olipa taas aika lähellä mennä. Liru. Mutta kun tää niinku rynnii täältä, ei mitään rajaa. Toisaalta se on varmaan parempi, että ei ole nukkunut. Ja sitten, että jos olisi nukkunut sen joku tunnin, niin 2, niin se olisi aika syneet. Hirveästi sattuu.